Hei, sinulla ei vieläkään ole Sega CD:tä? Mitä sinä odotat Nintendon tekevän yhden? Olet nähnyt pelit, eikö niin? Väärä vastaus, mies näytä. Vau! Se on kun pelaisit pelejä CD:llä. Katso grafiikoita. Täysliikkeinen video verrattuna videoon, joka ei ole täysliikkeinen. Uusnelle samanaikaista värit, 12,5 MHz prosessori. Pyhää paska. Tää juttu on täyttä roskakamaa. Miltä sinusta tuntuisi, jos jatkaisin videon loppua tällä tavalla? Täysliikkeinen video, perseeni. Haluaisin mieluummin, että se olisi täysin vitun näyttö.